Good morning. It's good to see you and be here to worship with you. Huomenta, on ihana nähdä teitä ja mukava olla teidän kanssanne täällä yhdessä Jumalan palveluksessa. We're going to turn to Mark chapter 2, the story of Fred. Otamme nyt tämän Markuksen evankeliumin 2. luvun ja kertomuksen Fredistä. The paralyzed man. Halvaantunut mies. Have you ever wanted to be a fly on the wall, watching, listening and seeing? Oletteko koskaan halunneet olla kärpäsenä katossa ja katsella ja kuunnella, mitä tapahtuu? We are going to take a trip. We're not only going around Estonia today, Viemme teidät jälleen matkalle, tällä kertaa ei vain Viroon, but we're going to take a trip to Capernaum, vaan nyt lähdemme vähän semmoiselle isommalle matkalle. to the home where Jesus was, Siihen kotiin, jossa Jeesus oli. and actually looking at what was happening there. Ja katsomme, mitä siellä todella tapahtui. Jesus was in the house teaching and people were crowding in to listen. Jeesus opetti siellä talossa ja ihmiset kerääntyivät hänen ympärilleen. I like that picture. Minusta se on ihana kuva. I like that picture of people crowding in just to listen to what Jesus had to say. Minusta aivan ihana semmoinen tilanne, että ihmiset kerääntyvät siihen Jeesuksen ympärille kuuntelemaan, mitä hän sanoo. There is no mention of anyone receiving healing Ei oikein mainita siinä, että kukaan siellä parantuisi, until 4 men come carrying a paralyzed man. ennen kuin nämä 4 miestä tulivat sinne kantaen halvaantunutta miestä. We don't know anything about these 4 men. Emme tiedä näistä 4 miehestä yhtään mitään. We don't know if they were related to the paralyzed man or if they were his friends. Emme tiedä, olivatko ne tämän halvaantuneen miehen sukulaisia vai ystäviä. We don't actually know how far they carried him. Emmekä oikeastaan tiedä, kuinka pitkän matkan he kantoivat tätä miestä. Have you ever tried carrying someone laying on a mat or a stretcher? Oletteko koskaan yrittäneet kantaa jotakuta ihmistä matolla? It's not easy, Ei se ole mitään helppoa, but each step got them closer to their goal. mutta jokainen askel vei heidät lähemmäksi heidän päämääräänsä. But when they arrived at the house and saw the crowd, it was obvious there was no way they were going to get in. Mutta kun he tulivat sitten sille talolle, oli aivan selvää, että ei ole mitään mahdollisuuksia päästä sinne sisälle. There was no way 5 of them were going to be able to push their way through. Ei ollut mitään mahdollisuutta, että he 5 olisivat voineet siellä tunkea sen joukon läpi. But having made it this far, they were not going to give up. Mutta kun he olivat sinne asti päässeet, niin eivät he halunneet antaa periksi. They couldn't break through that crowd, so what were they going to do? Ei heillä ollut mahdollisuuksia päästä sen väkijoukon läpi, joten mitä he sitten tekivät? They lifted that man on his mat once again and carried him up the stairs. He nostivat jälleen tämän vuodenmaton ja kantoivat sen miehen niitä portaita ylös. I'm not sure which would have been the most scary, En tiedä, mikä siinä nyt olisi ollut kaikkein pelottavinta. trying to carry him up the stairs Yrittää kantaa niitä portaita sinne ylös katolle. or laying on the mat being carried up the stairs. Vai maata sitten siinä matolla kannettavana. Having made it to the roof, Kun he pääsivät sinne katolle, they then broke through and lowered the paralyzed man to the feet of Jesus. he tekivät reijän katton ja laskivat sen halvaantuneen miehen Jeesuksen eteen. This was the moment they had been waiting for. Tämä oli se hetki, jota he olivat odottaneet. And when Jesus saw the faith that laughed at barriers, he must have smiled. Ja kun Jeesus näki sen uskon, joka näillä miehillä oli, niin hänen on täytynyt hymyillä. But he did more than that. Mutta hän teki enemmän kuin sen. When Jesus saw their faith, he responded to it. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän vastasi siihen. And he spoke to the paralyzed man. Ja hän puhui halvaantuneelle miehelle. But they didn't hear what they expected to hear. Mutta he eivät kuulleet sitä, mitä he odottivat kuulevansa. The men on the roof weren't the only ones waiting to see what would happen. Miehet siellä katolla olivat varmaan ainoita, jotka odottivat näkevänsä tietyn asian tapahtuvan. From 4 men of faith, we see sat right in front of Jesus the doubters.
4 miestä siinä Jeesuksen ympärillä on ihan siinä, miettii näitä epäilyksiäänkin. The teachers of the law, the scribes and the Pharisees. Lain opettajaa kuvailee siinä fariseuksille. They were there on a mission. They wanted to discover who this man was. Fariseukset siinä halusivat saada selville, että kuka tämä mies oikein on. You can see the shock on their faces. You can almost see their minds turning. Voit nähdä, minkä järkytyksen tämä heille aiheuttaa. Voit melkein nähdä ne ajatukset, joita heidän mielessään pyörii. As they hear Jesus say, your sins are forgiven you. Kun he kuulevat Jeesuksen sanovan, sinun syntisi on anteeksi annettu. Did he really say that? Sanoiko hän todella näin? Only God can forgive sin. Vain Jumala voi antaa anteeksi syntejä. The teachers of the law weren't wrong. Eivät lainopettajat olleet väärässä. They correctly believed only God can forgive sin. He uskoivat ihan oikein, että vain Jumala voi antaa anteeksi syntejä. Forgiveness was offered through sacrifice of the perfect lamb. Anteeksi antamus tuli tämän täydellisen uhrikaritsan uhrauksen kautta. This was the beginning of Jesus' ministry. Tämä oli Jeesuksen tehtävän alkua. But it actually spoke of why he came, the spotless lamb. Hän puhui oikeastaan siinä tahrattomasta uhrikaritsasta. Jesus completely understood what was happening and spoke to them. Jeesus ymmärsi täysin, mitä siinä oli tapahtumassa, ja puhui heille. Is it easier for me to say your sins are forgiven? How do you prove that? Onko helpompi minulle sanoa, että sinun syntisi on anteeksi annettu? Millä sen voi todistaa? Or get up, take your bed and walk? Vai onko helpompi sanoa, että ota vuoteesi ja käy? Jesus showed his authority as the man stood to his feet. Jeesus näytti valtansa siinä, kuinka tämä halvaantunut mies sitten pääsi siinä pystyyn. The teachers of the law, shocked, angry, offended, could not see who Jesus was. Nämä shokissa olevat ja vihaiset kirjanoppineet eivät siinä sitten oikein ymmärtäneet, kuka Jeesus on. One man not only saw but had his life transformed that day. Yksi mies ei ainoastaan nähnyt, että hänen elämänsä muuttui tänä päivänä. Why was he paralyzed? Miksi hän oli halvaantunut? How long had he laid on that mat? Miten pitkään hän oli maannut siinä vuodematolla? Everyone around that day saw a paralyzed man in need of healing. Kaikki näkivät sinä päivänä halvaantuneen miehen, joka tarvitsi parantumista. But Jesus saw beyond the physical condition of the man on the mat. Mutta Jeesus näki tämän matolla makaavan miehen ruumillisen tilanteen yli. He saw beyond his paralysis. Hän näki syvemmälle kuin vain tämä halvaantuminen. He saw and he spoke to his greatest need, his heart. Hän näki ja hän vastasi tämän miehen suurimpaan, syvimpään tarpeeseen, hänen sydämeensä. The rabbis taught there is no sick man healed of his sickness until all his sins are forgiven. Rabbit opettivat, ettei kukaan voi parantua näistä synneistä, tai siis tämmöisistä ruumillisista sairauksista, ennen kuin kaikki hänen syntinsä ovat anteeksi annetut. A sick man is a man with whom God is angry. Sairas mies on sellainen, jolle Jumala on vihainen. The man on the mat had grown up and lived with that teaching and thinking. Se mies siinä vuoden matolla oli kasvanut tällaisen ajattelun ja opetuksen parissa. How had it affected him? Miten se vaikutti häneen? Was it his awareness of his sins and his mistakes that had actually paralyzed him? Oliko se ajatukset hänen synneistään se, joka hänet oli loppujen lopuksi halvaannuttanut? The first thing Jesus did was address him as son. Ensimmäinen asia, minkä Jeesus siinä teki, oli näyttää hänelle sellainen merkki. His first words spoke belonging and worth. Ensimmäiset sanat puhuivat tästä yhteenkuuluvuudesta ja arvosta.
And as Jesus spoke forgiveness, the message to this man's heart was, God is not angry with you. Ja kun Jeesus puhui, niin ensimmäiset sanat tämän miehen sydämelle olivat, että ei Jumala ole vihainen. The mind is powerful. Mieli on oikein semmoinen voimallinen. Fear can prevent. Fear can prevent. Pelko voi estää. And mistakes and failures can hold you captive. Ja epäonnistumiset ja niiden seuraukset voivat pitää sinua vankinaan. Jesus spoke to this man's greatest need. Jeesus puhui tämän miehen suurimmalle tarpeelle. And as Jesus then had dialogue with the teachers of the law, Ja kun Jeesus siinä sitten kävi keskustelua näiden lainopettajien kanssa, the man had time to absorb what he had heard. miehellä oli mahdollisuus siinä miettiä sitä, mitä hän oli kuullut. So when Jesus turned his attention back to him and said, "Get up, take up your bed and walk," Ja sitten kun Jeesus käänsi takaisin huomionsa tähän mieheen ja sanoi hänelle, että ota vuoteesi ja nouse. he stood and he left praising God. Hän nousi ylös ja lähti kiittäen Jumalaa. We have looked in on that house in Capernaum in that day. Olemme katsoneet nyt Kapernaumissa tämän talon sisälle tänään. If you had been in Capernaum in that house, Jos sinä olisit ollut Kapernaumissa siinä talossa, where would you have been? missä sinä olisit ollut? Where are you? Missä sinä olet? Are you carrying friends and family to Jesus? Oletko sinä viemässä, kantamassa ystäviä ja perheenjäseniä Jeesuksen luokse? The 4 friends didn't have an easy time getting the paralyzed man to Jesus. Ei niillä 4 miehellä ollut mikään helppo tehtävä viedä se halvaantunut mies Jeesuksen luokse. They had barriers in their way, Heidän tiellään oli esteitä, but they had faith, mutta heillä oli uskoa, wise faith, viisasta uskoa, persistent faith, kestävää uskoa, sacrificial, loving, active faith. uhrautuvaa, rakkaudellista uskoa. In his book, Too Busy Not to Pray, Kirjassaan Liian kiireinen rukoilemaan Bill Hybels writes of a special day in his church at Willow Creek. Bill Hybels kuvaa ihan erityistä päivää Willow Creek-seurakunnassa. They had a number of new members being baptized at the service. Heillä oli Jumalan palveluksessa kastettu uusia jäseniä. After the service, as he was going down the stairs, Sitten se Jumalan palveluksen jälkeen, kun hän tuli portaita alas, he met a woman crying, hän tapasi siellä naisen, joka itki, and he stopped to speak to her. ja pysähtyi puhumaan tämän naisen kanssa. He didn't understand how after such an amazing, uplifting service she could be upset. Eikä hän oikein ymmärtänyt, miten tämmöisen aivan ihanan Jumalan palveluksen jälkeen joku voi siellä olla surullisella mielellä ja itkeä. She responded, "My mum was baptized this morning." My mum was baptized this morning. Hän sanoi, että minun äitini kastettiin tänä aamuna. And you're crying, I don't understand. Ja minä itken, en minä ymmärrä. I prayed for my mum every day for 20 years. 20 vuoden ajan joka päivä rukoilin äitini puolesta. I came so close to giving up after 5 years. I said, "Who needs this?" Melkein noin 5 vuoden jälkeen minä annoin periksi ja ajattelin, että kuka tästä nyt tarvitsee. After 10 years, I said, "Why am I wasting my breath?" 10 vuoden jälkeen sanoin, että miksi minä nyt haaskaan tähän energiaani. After 15 years, I said, "This is absurd." 15 vuoden jälkeen sanoin, että on tämä nyt aika absurdia. After 19 years, I said, "I'm just a fool." 19 vuoden jälkeen sanoin, että minä nyt olen ihan typerys vaan. But I suppose I just kept praying, and she gave her life to Christ and was baptized today. Ja hän sanoi, että minä kuitenkin nyt sitten jatkoin sitä rukoilemista ja äitini antoi elämänsä Jumalalle ja tänään hänet kastettiin. The woman looked me in the eye Nainen katsoi minua silmiin and said, "I will never doubt the power of prayer again." ja sanoi, että minä en koskaan enää epäile rukouksen voimaa. That lady carried the corner of that mat for a long, long time.
Tämä nainen kantoi omaa kulmaansa siitä matosta hyvin, hyvin pitkän ajan. In the house that day were doubts and faith. Siinä epäilysten ja uskon talossa sinä päivänä. Jesus had no problem with that. Ei Jeesuksella ollut oikein kunnollista mattoa siinä. He actually spoke to both. Jeesus puhui molemmille siinä. He spoke to the scribes and the Pharisees and understood why they found this just so difficult. Hän puhui niille fariseuksille ja ymmärsi, miksi tämä asia oli heille niin vaikea. Why they could not see beyond what was happening to who he was. Miksi he eivät voineet nähdä kaiken tämän läpi, kuka hän oli. I wonder what gets in the way for you for seeing Jesus. Minä mietin, että mikä tulee tielle, että sinä voi nähdä Jeesusta. The paralyzed man could not move without help of others. Halvaantunut mies ei voinut liikkua ilman toisten apua. He had no hope of anything changing. Ei hänellä ollut mitään toivoa minkään muuttumisesta. Until 4 people committed to helping him. Ennen kuin nämä 4 ihmistä sitoutuivat siihen, että he auttavat häntä. By bringing him to Jesus. Tuomalla hänet Jeesuksen luokse. He trusted himself to them and ultimately to Jesus. Hän luotti heihin, antoi kaiken Jeesuksen käsiin. And Jesus spoke to his greatest need. Ja Jeesus vastasi hänen suurimpaan tarpeeseensa. What paralyzes and prevents you? Mikä halvaannuttaa sinut ja estää sinua toimimasta? Past sins, Menneisyyden synnit, fears, mistakes, failures. pelot ja epäonnistumiset. When you find yourself at the feet of Jesus, Kun huomaat, näet itsessäsi uskon Jeesukseen, when that is the only place to go, Jesus knows your greatest need. kun se on ainoa paikka, jonne sinä voit mennä, hänen luoksensa, niin Jeesus tietää, mikä on sinun suurin tarpeesi. He knows the things that bind you, Hän tietää ne asiat, jotka sitovat sinua. and his words are always perfect to stand you back on your feet. Ja hänen sanansa ovat aina täydelliset auttamaan sinut takaisin jalkeillesi. At different times we may be in different places in that house. Eri aikoina voimme olla siinä talossa erilaisilla paikoilla. At times we may be lifting someone to Jesus. Joskus ehkä olemme nostamassa siinä jotakuta Jeesuksen luokse. And we find it hard to keep going. Ja huomaamme, että on vaikea jatkaa. At times we may have doubts and can't see Jesus. Joskus meillä voi olla epäilyksiä, emmekä oikein näe Jeesusta. There may be times when we have fears and challenges and past sins that bring us to a stop and we just need to be at the feet of Jesus. On ehkä sellaisia aikoja, jolloin nämä menneisyyden synnit ja epäonnistumiset ja muut haasteet pysäyttävät meidät, kun olemme matkalla Jeesuksen luokse. This morning as you came in, you were given a mat. Tänä aamuna, kun tulitte sisään, saitte tämmöisen maton. I invite you to use your mat this week or today Ja rohkaisen teitä tänä päivänä tai tämän viikon aikana käyttämään tätä mattoa. to write on it and put it down at the feet of Jesus. Kirjoita siihen jotain ja laita se Jeesuksen jalkojen juureen. On your mat you can give thanks for those who've carried you. Voit siihen mattoon kirjoittaa kiitoksen heistä, jotka ovat kantaneet sinua. For those who've been alongside and helped and supported you. Sellaisia, jotka ovat pitkään olleet rinnalla ja auttaneet ja tukeneet sinua. On your mat you can write the names of those God has laid upon your heart and that you need to keep carrying day after day, faithfully. Tai voi olla, että kirjoitat siihen mattoon heidän nimensä, jotka Jumala on kutsunut sinut kantamaan matolla ja tuomaan hänen luokseen. On your mat you can put down the weight of past sins, fears and mistakes. Voit kirjoittaa siihen mattoon myös tällaisia syntejä, erehdyksiä, epäonnistumisia. And when you've written on your mat, Ja sitten kun on kirjoitettu siihen matolle, put it down at Jesus' feet. laske se siihen Jeesuksen jalkojen juureen.
and allow Jesus to speak into where you are in your life. Ja anna Jeesuksen puhua sinua juuri sillä tavalla, mitä sinä tarvitset. Because the truth is, whatever is laid on our mat, Koska tosiasia on, että mitä tahansa tälle matolle lasketaankin, we can trust Jesus with it. voimme luottaa siihen, että Jeesus tekee sen, mitä tarvitaan. God bless you. Jumalan siunausta teille.